Minä siellä saunalla Ismo Laitela. Minä siellä saunalla juopottelin ja paistelin makkaraa. Mitä niin? Mä vaan huomautin, että taas on tullut vähän osteltua. Ja 5 euroa takaisin, näin, ole hyvä. Ai selveti helveti! Paska! Paska! Suoraan Laitelan leipomasta. Ai selveti helveti! No mikä ihme takia? Maarit jo kertoi käyneensä täällä juoruamassa ympäri laajempaa pihlajakatua mun asioista. Paska! Ai selveti helveti! Mulla on pallo hallussa. Paska! Ai selveti helveti! Ai selveti helveti! Suoraan Laitelan leipomasta. Mitä niin? Mä vaan huomautin, että taas on tullut vähän osteltua. Lähdin sillä tavalla yhtäkkiä ovet paukkuen. Mä oon tosi pahoillani. Mitäs sellaista täällä? Suoraan Laitelan leipomasta. Lasselle! Paska! Lasselle! Mites Julia? 5 eurolla. 5 tonnia! Ja ties kenelle? Lasselle! Paska! Ja 5 euroa takaisin, näin, ole hyvä. Samallahan me voidaan kertoa niille sun likaisesta menneisyydestä. Maarit jo kertoi käyneensä täällä juoruamassa ympäri laajempaa pihlajakatua mun asioista. Tekopyhä paska. 5 eurolla. Paska. Ja ties kenelle? Ja 5 euroa takaisin, näin, ole hyvä. Tekopyhä paska. Lasselle! 5 eurolla. Paska. Ja 5 euroa takaisin, näin, ole hyvä. Mä menen takaisin sinne terapiaan. 5 eurolla. Ja 5 euroa takaisin, näin, ole hyvä. Tekopyhä paska. Lasse sattui just paikalle silloin, kun vahinko sattui. Tekopyhä paska. Tadaa! Ja 5 euroa takaisin, näin, ole hyvä. Ai selveti helveti! Paska. Lasselle! 5 eurolla. Mä menen takaisin sinne terapiaan. Tanja, tekopyhä paska. Lasselle! 5 eurolla. Ja 5 euroa takaisin, näin, ole hyvä. Tadaa! Lasse sattui just paikalle silloin, kun vahinko sattui. Tekopyhä paska. Tanja. 5 eurolla. Tadaa! Suoraan Laitelan leipomasta. 5 eurolla. Lasselle! Tanja. Paska. Ai selveti helveti! Ja ties kenelle? Mä menen takaisin sinne terapiaan.